Hei, ootko sä syystä tai toisesta pohtinut, että miten kauan siinä menee, kun tulee raskaaksi? Jos oot, niin tervetuloa seuraamaan tätä Fertimentin luentoa. Kuka mä oon? Mun nimi on Inka, mä oon toinen Fertimentin perustaja ja ehkä jollekin tuttu Fentimentoreiden somesta, Instagramista. Mä kutsun itteeni leikkimielisesti Crazy Fertility Ladyksi, koska mä oon hurahtanut genetiikkaan ja erityisesti yksilön kehityksen genetiikkaan ja solubiologiaan, ja se on mun intohimo, mistä mä haluan puhua. Tällä luennolla tutkitaan vähän tilastoja ajasta, mikä yleensä kuluu raskautumiseen. Lisäksi käydään läpi, mitkä tekijät voi vaikuttaa raskautumisnopeuteen ja mitä on sellaisia tilanteita ja milloin olisi hyvä hakeutua erilaisiin hedelmällisyystutkimuksiin. Lisäksi mä hiukan esittelen meidän hedelmällisyysakatemiaan ja sitä kautta voi pohtia, että olisiko siitä just sulle hyötyä. Lopuksi on vielä yhteenveto ja sit kirjallisuusluettelo tutkimuksista, mistä mä oon koostanut tämän luennon. Luennon tavoitteena on tarjota tilastotietoa siitä, kuinka pitkään raskautuminen voi kestää. Raskautumisen menevä aika on tosi yksilöllistä ja riippuu monesta tekijästä, mutta on ihan mielenkiintoista kurkata erilaisia lukuja tähän liittyen. Lisäksi mä haluan nostaa esille asioita, joilla voi olla vaikutusta raskautumisnopeuteen. Ja lisäksi mä haluan painottaa, että raskautumisen haasteet eivät missään nimessä ole kenenkään vika, joten vaikka siitä hyvin luonnollisestikin saattaa tulla semmoista pettymyksen tunnetta, mutta kukaan meistä ei valitse sitä omaa biologiaansa. Tällä luennolla on ainoastaan tiedon välityksellinen tarkoitus, ja tämän vuoksi luennon tietoa ei tule soveltaa lääketieteellisenä ohjeistuksena. Aloitetaan tilastoista raskautumiseen kuluneesta ajasta. Mä löysin tällaisen tutkimuksen. Siinä tutkimuksen tavoitteena oli arvioida kuukautiskierron ominaisuuksien vaikutusta raskaaksi tulemiseen. Näitä ominaisuuksia on muun muassa kuukautiskierron syklin pituus, syklin pituuden vaihtelu ja niiden välinen vuorovaikutus. Ja päälöydös tässä tutkimuksessa oli se, että tutkimukseen osallistuneiden kesken keskimääräinen raskautumiseen kulunut aika oli 3,94 kuukautta, eli siinä about 4 kuukautta. Ja huomattiin, että säännöllisen ja normaalin syklin omaavilla naisilla oli lyhyempi aika hedelmöittymiseen kuin naisilla, joilla oli joko lyhyt tai pitkä kierto. Jos tämä kiinnostaa tämä tutkimus lisää, niin lopussa on lähde, niin voit käydä kurkkasemassa sitä. Mä kiinnitin tuossa tutkimuksessa huomiota, että puhuttiin kierrosta, ja mua alkoi kiinnostaa se, että no miten yleistä on, että meillä on niin sanotusti normaali ja säännöllinen kierto. Mä löysin siitä sitten taas oman tutkimuksensa. Tässä tutkimuksessa 12,4% tutkimukseen osallistuneista, niin heillä oli 28 päivän mittainen kierto. Eli näin ollen suurimmalla osasta naisista kuukautiskierto on epäsäännöllisempi. Ja tässä todettiinkin, että 87% tähän tutkimukseen osallistuneista kuukautiskierron pituus oli 23-35 päivää. Eli kyllä siellä sellaista tietynlaista haarukkaa löytyy. Sen lisäksi yli puolella osallistujista kuukautiskierron pituus vaihteli 5 päivää tai jopa enemmän. Eli älä säikähdä siitä, jos sun kuukautiskierto on epäsäännöllisempi. Se on tosi normaalia ja hyvin monella muulla on aivan samanlainen tilanne. On kuitenkin hyvä tiedostaa se, että kuukautiskierron epäsäännöllisyydellä voi olla vaikutusta hedelmällisyyteen, joka voi sitten nopeuttaa esimerkiksi sitä erilaisiin tutkimuksiin hakeutumista. No, Duodecimin artikkelissa naistentautien ja synnytysten erikoislääkäri Tiitinen on todennut, että hedelmällisellä parilla raskauden
alkamisen todennäköisyys on jopa 30% yhtä kuukautiskiertoa kohden. Kuitenkin pikkuhiljaa kun menee vuotta eteenpäin, niin se pikkuhiljaa alkaa tähän laskea se todennäköisyys. Ja sen takia ajatellaankin, että vuoden yrittämisen jälkeen olisi hyvä hakeutua tällaisiin hedelmällisyystutkimuksiin. Eli toisin sanoen hedelmällisyyden haasteista tai lapsettomuudesta puhutaan yleensä vuoden suojaamattoman säännöllisen sukupuoliyhteyden jälkeen. Tosiaan se vuosi on yleensä sellainen aika, mitä suositellaan, että yritetään raskautumista, mutta on hyvä tietää, että joidenkin pariskuntien kohdalla voi olla ihan tarkoituksenmukaista ja perusteltua aloittaa nämä tutkimukset vähän aikaisemmin. Palataan kohta seikkoihin, mitä mä tällä tarkoitan. No, mikä vaikuttaa raskautumiseen? Siihen vaikuttaa monikin asia, mutta mä oon nostanut tässä muutamat pääkohdat esille. Kuukautiskierron säännöllisyys viittaa munasarjojen normaaliin toimintaan, joten näin ollen kuukautiskierto kertoo meille jotain meidän hedelmällisestä tilasta. Otollisin hetki tulla raskaaksi on juurikin silloin ovulaation aikaan, kun munasolu on siirtynyt sinne munajohtimeen ja duodecimin mukaan riittää, että yhdyntöjä on noin 2 päivän välein. Tätä ovulaatiota voi seurata apteekista ostettavien ovulaatiotestien avulla. Ne mittaa tällaista LH eli luteinisoivaa hormonia meidän virtsasta ja siten voidaan selvittää se kuukauden hedelmällisin aika. No, raskautumiseen vaikuttaa myös elintavat. Esimerkiksi päihteet on tällainen hedelmällisyyttä hyvin jarruttava asia. Monet lääkitykset saattaa vaikuttaa hedelmällisyyteen. Oman lääkityksen kohdalla, jos on perheen lisäys ajankohtaista, niin kannattaa varmistaa terveydenhuollon ammattilaisilta, että onko se lääke, mikä minulla on käytössä, sellainen, millä voi olla vaikutusta hedelmällisyyteen. Tällaisessa tapauksessa voidaan esimerkiksi pohtia, että olisiko sitten joku toinen lääke siihen tilanteeseen sitten mahdollisesti parempi. No, fyysinen kuormitus on yksi, erityisesti naisilla, jos on todella raskasta liikuntaa, niin se voi olla hedelmällisyyttä jarruttava tekijä, mutta toki urheileminen ja liikunta on positiivisia asioita, mutta sitten ehkä semmoinen ihan kaikista raskain ja kuormittavin liikunta ei ole enää se kaikista optimaalisin. Raskautumista voi hidastaa tai jopa estää muun muassa pitkälle edennyt ikä, erilaiset sairaudet, esimerkiksi endometrioosi, PCOS eli polykystinen ovarium syndrome, rakenteelliset poikkeamat esimerkiksi kohdussa, munasarjoissa tai kiveksissä. On hyvä tietää, että suuri osa hedelmällisyyden haasteista on siittiöperäisiä. Ja tämä myös ehkä senkin takia, että tällaiset siemennestetutkimukset on suhteellisen helppo ja vaivaton testi. Eli tämä on monesti sellainen asia, mitä sitten esimerkiksi hedelmällisyystutkimuksissa ensimmäisenä lähdetään selvittämään. Mä löysin yhden tämmöisen artikkelin, jossa oltiin listattu raskautumiseen vaikuttavia tekijöitä. Tässä ylhäällä on listattu sellaisia, jotka edistää raskautta, ja alhaalla sellaisia tekijöitä, mitkä voi hidastaa raskautumista. Eli tuossa ylhäällä on esimerkiksi lueteltu, että ikä on sellainen asia, että alle 30-vuotiaalla se raskautuminen on helpompaa. Edellinen tai aiemmin ollut raskaus monesti toimii myös sellaista hedelmällisyyttä nostattavana tekijänä.
Toki on olemassa myös sekundaarista lapsettomuutta, mutta näin keskiarvoja kun katsotaan, niin monesti se on raskautta edistävä asia. Sitten tässä on otettu kantaa myös tuohon raskauden yrittämiseen kulutettuun aikaan, eli jos on yritetty raskautta vähemmän kuin 3 vuotta. Ja tässä on muitakin asioita, mitä ollaan lueteltu. Ollaan esimerkiksi nostettu esille BMI, eli painoindeksi. Paino itse asiassa on sellainen asia, että se ei suoranaisesti vaikuta itsessään, mutta se, mihin paino voi vaikuttaa, on hormonitasapaino. Eli on ihan kaiken kokoisia naisia maailmassa saaneet lapsia, mutta ajatus siitä, että paino voi häiritä erilaista hormonaalista tasapainoa ja on havaittu, että painon ja tämän hormonitasapainon välillä on yhteys, niin tämä painoasia perustuu siihen. No, hedelmällisyyttä häiritseviä tekijöitä on esimerkiksi naisen korkea ikä. Myös miehen pitkälle edennyt ikä on hedelmällisyyttä laskeva tekijä. Yksi merkittävä asia on tupakointi. Joko toisen vanhemman tai molempien vanhempien tupakointi on hedelmällisyyttä selkeästi laskeva tekijä. Ja esimerkiksi hedelmöityshoidoissa onkin ihan tällainen, tai eri klinikoiden välillä voi olla eri sääntöjä, mutta joissain tapauksissa ei lähdetä edes tekemään hedelmöityshoitoja, mikäli vanhemmat tupakoivat, koska se vaikuttaa niin paljon hedelmällisyyttä laskevasti. No, milloin hakeutua hedelmällisyystutkimuksiin? Lapsettomuushoitojen yleiset kriteerit HUSin sivuilla on tällaiset. Eli lähete lapsettomuushoitojen tutkimuksiin voidaan tehdä, kun pari on yrittänyt aktiivisesti raskautta vähintään 12 kuukauden ajan. No, jos on tiedossa selvästi raskauden alkamista vaikeuttava tilanne, esimerkiksi kuukautisten puuttuminen, ovulaatiohäiriö tai vaikeat endometrioosikivut, niin tutkimukset voidaan aloittaa jo aikaisemmin. Ja tämä on tosiaan HUSin ihan oma ohje, jonka mukaan kannattaa toimia. Ja mikäli tällaisia hedelmällisyyttä häiritseviä tekijöitä on, niin ole rohkeasti yhteydessä sinne omaan terveydenhuoltopiiriin. No, sitten on tämä painoindeksi, nikotiinituotteet ja sen lisäksi tällainen resurssiasia, eli parilla on enintään yksi yhteinen lapsi. Hedelmöityshoidossa synnytyksen todennäköisyys tulee olla yli 10% hoitokiertoa kohti. Eli näitä hoitoja ei tehdä, jos on sellainen tilanne, että ammattilaiset ja hoitotiimi ei itse usko siihen, että raskaus voisi edetä. Eli tämä on tavallaan myös lohdullinen tieto siinä mielessä, että jos niissä hoidoissa on, niin voit luottaa siihen, että hoitotiimi on sitä mieltä, että sinulla on mahdollisuus saada oma pieni syliin. No, sitten tullaan Hedelmällisyysakatemiaan ja mietitään, voiko Hedelmällisyysakatemiasta olla sinulle hyötyä. No, meidän missio Hedelmällisyysakatemiassa on, että tiede on hedelmällisyyden tukena. Tämä on itse minua henkilökohtaisesti tosi paljon auttanut, kun olen kärsinyt hedelmällisyyden haasteista ja minulla on keskenmenotaustaa. Ja silloin koin tieteen tosi helpottavaksi tiedoksi ja se esimerkiksi poisti sellaisia syyllisyyden tunteita, että minkä takia, onko minusta esimerkiksi jotain vikaa, kun näin minulle on käynyt. Hedelmällisyysakatemia on luotettavaa tietoa hedelmällisyydestä. Meidän materiaali perustuu tutkittuun tietoon ja me ollaan jaettu tämä materiaali 4 eri otsikon alle. Ensimmäinen moduuli on genetiikan vaikutus hedelmällisyyteen. Tässä moduulissa käydään läpi erilaisia genetiikan käsitteitä, ihmisen kromosomistoa ja sukusolujen jakautumista. Tämä on tavallaan tämmöistä teoriaa, jotta voi ymmärtää tämän moduulin myöhempiä vaiheita, missä käsitellään sukusolujen geneettisiä poikkeamia, jotka on yleensä syynä varhaisiin keskenmenoihin ja esimerkiksi tuulimunaraskauksiin.
Sitten tässä moduulissa käydään tutustumassa ikääntymisen vaikutukseen hedelmällisyyteen ja otetaan kantaa vähän lahjasoluihin ja sijaiskohtuun. Seuraavassa moduulissa käydään läpi hormoneita hedelmällisyyden mahdollistajina. Ensimmäisenä perehdytään, miten kuukautiskierto ja hormonitoiminta pelaavat yhteen. Lisäksi tutustutaan testosteronin vaikutukseen hedelmällisyyteen ja lopuksi vielä hormonitoimintaa häiritseviin tekijöihin. Kolmantena käydään läpi sairauksia hedelmällisyyden haasteena. Tähän liittyy vahvasti varhainen alkion kehitys ja alkion kiinnittyminen kohtuun eli implantaatio, joka on aika tämmöinen herkkä prosessi. Sen lisäksi käsitellään immuunjärjestelmää ja hedelmällisyyttä, joka sitten puolestaan on aika merkittävässä roolissa esimerkiksi endometrioosissa. Endometrioosin lisäksi tämmöinen hedelmällisyyttä häiritsevä oireyhtymä on munasarjojen monirakkulatauti ja haluan nostaa siitä ihan oman materiaalin esille tällä kurssilla. Lopuksi käydään vielä mielenterveyttä ja stressiä hedelmällisyyden haasteena, sillä tämäkin on monesti sellainen asia, mikä vähän jännittää, että voiko esimerkiksi stressillä aiheuttaa haasteita omaan hedelmällisyyteensä. Viimeisessä moduulissa perehdytään hedelmöityshoitojen biologiaan, esimerkiksi alkiodiagnostiikkaan, kevyisiin hedelmöityshoitoihin, IVF:ään ja ICSI-hoitoihin. Ja lisäksi me kurkistetaan muihin hedelmällistä tilaa selvittäviin tutkimuksiin. Tämä on mun mielestä erityisen kiva moduuli siinä mielessä, että kun me mennään johonkin hedelmällisyysklinikalle, niin meille tarjotaan valtavasti kaikki erilaisia tutkimuksia ja vaihtoehtoja, mutta tämän moduulin avulla tiedät, mitä siellä tutkitaan ja minkä takia. Jokaisessa näissä moduulissa on lisäksi podcast-jaksoja, joissa me haastatellaan erilaisia henkilöitä ja kerrotaan muun muassa mun oma tarina ja Fertimentin tarina. Lisäksi siellä on muutamia ekstra luentoja. Kenelle Hedelmällisyysakatemia on tarkoitettu? No, jos olet sellainen henkilö, joka haaveilee, suunnittelee tai yrittää raskautta, niin Hedelmällisyysakatemia on aivan loistava. Lisäksi on aina hyvä, jos olet kiinnostunut hedelmällisyysbiologiasta ja haluat oppia tuntemaan sitä omaa hedelmällisyyttä ja tietää, mihin nämä erilaiset mekanismit perustuu. Ja jos haluat napata tiedon avulla etulyöntiaseman omaan hedelmällisyyteesi, niin tämä kurssi on just sulle. Mitä opit Hedelmällisyysakatemiassa? Opit tieteeseen perustuvia asioita, joihin voit vaikuttaa omassa hedelmällisyydessä, joko nyt tai tulevaisuudessa. Meidän tavoitteena ei tällä kurssilla ole neuvoa ketään, että miten tulisi elää, vaan me tarjotaan tieto ja sinä itse päätät, miten sovellat sitä omaan arkeesi. Lisäksi tunnistat tilanteita, joihin et ole itse voinut vaikuttaa. Esimerkiksi nämä kromosomipoikkeamat ja niistä johtuvat keskenmenot on sellainen asia, mihin et ole itse voinut vaikuttaa mitenkään. Ja näitä tällaisia erilaisia asioita tulee pitkin kurssia esille. Sen lisäksi tiedät raamit, joita hedelmällisyyden biologia asettaa esimerkiksi vaikka tähän ikään liittyen. Lisäksi osaat suhtautua sensitiivisesti sekä omiin että muiden henkilöiden hedelmällisyyden haasteisiin. Kurssin avulla tiedät myös erilaisia hoitovaihtoehtoja ja niiden biologista taustaa, kuten äsken mainitsinkin, ja tiedät, ettet ole yksin mahdollisten hedelmällisyyden haasteiden kanssa. Me ollaan listattu myös erilaisia järjestöjä, joista voi saada muun muassa vertaistukea. Kurssin hinta on 149 € ja sillä saat yli 8 tuntia hedelmällisyyttä monipuolisesti käsittelevää materiaalia. Kurssilla on 14, itse asiassa tällä hetkellä muutama ekstra luentokin, mielenkiintoista ja esteettisesti toteutettua luentotallennetta hedelmällisyyden biologiasta.
Lisäksi sinulla on mahdollisuus kysyä kunkin moduulin aiheesta meidän kouluttajilta, ja me vastataan jokaiseen kysymykseen viimeistään viikon sisällä. Näin me halutaan tehdä tästä kurssista mahdollisimman vuorovaikutteinen, ja että voit matalalla kynnyksellä kysyä juuri niitä sinulle tärkeitä asioita. Lisäksi tarjoamme kullan arvoista tietoa elämämme yhdestä tärkeimmästä hyvinvointiamme edistävästä asiasta, eli hedelmällisyydestä. Ja kaiken tämän saat 4 viikoksi käyttöösi ja voit edetä materiaalia juuri sinulle sopivassa tahdissa. Yhteenveto. Raskautumiseen kulunutta aikaa on vaikea määrittää etukäteen, vaikka tilastotietoa on saatavilla. Ja tämä nimenomaan johtuu siitä, että meidän hedelmällisyys on tosi monien tekijöiden kokonaisuus ja me kaikki ollaan yksilöitä. On asioita, joihin me voidaan vaikuttaa meidän omassa hedelmällisyydessä, mutta on vielä valtava määrä asioita, joihin me ei voida vaikuttaa. Tiedon ja tieteen avulla osataan tulkita oman hedelmällisyyden tilaa ja me ymmärretään, ettei hedelmällisyydet haasteet ole kenenkään syy. Tässä on vielä tutkimukset, joihin olen perustanut tämän luennon teorian. Tervetuloa tutustumaan lisää Hedelmällisyysakatemiaan.